Onko ammattikuljettajalta vaadittava osaaminen jo hallussa? Sitten vaan varaamaan aikaa kokeeseen Ajovarman nettisivuilla. Saavu ajoissa ennen teoriakokeen alkua Ajovarman toimipisteelle. Jos myöhästyt, joudut tekemään uuden varauksen. Paikan päällä sinun pitää osoittaa henkilöllisyytesi, joten muista passi tai henkilökortti. Varmista etukäteen, että sinulla on riittävä osaaminen ja vaadittava koulutus sitä koetta varten, johon olet osallistumassa. Ota myös tarvittavat todistukset koulutuksestasi mukaan. Teoriakoetilanne on jokaiselle jännittävä. Siksi kokeen valvoja käy vielä kanssasi läpi kaikki perusasiat kokeesta. Pari käytännön asiaa ennen kuin aloitetaan. Sinua pyydetään riisumaan päällysvaatteet, kuten takki ja päähine, sekä luovuttamaan matkapuhelin, kuulokkeet ja muut älylaitteet säilöön kokeen ajaksi. Ai miksikö? Kokeen kuvaaminen tai tallentaminen on ankarasti kielletty. Myös kommunikointi ulkopuolisten kanssa sekä muistiinpanojen tai muiden apuvälineiden käyttäminen tulkitaan vilpiksi. Jos tällainen vilppiyritys tulee ilmi, koe keskeytetään ja hylätään välittömästi. ADR-ajolupakokeessa tai taksinkuljettajan kokeessa vilppiin syyllistyneille asetetaan 6 kuukauden kielto osallistua teoriakokeeseen. Kokeen suoritustilassa on kameravalvonta. Teoriakokeen kysymyksiin vastataan tabletilla ja vastausaikasi riippuu suoritettavasta kokeesta. Teoriakokeen voi suorittaa poikkeustapauksissa myös suullisesti, jos siihen on esimerkiksi terveysperusteinen syy. Kysymykset määräytyvät suoritettavan kokeen mukaisesti ja ne vaihtuvat aina joka kokeeseen. Kokeen kysymykset ovat sanallisia monivalintakysymyksiä. Kun olet vastannut kaikkiin kysymyksiin tai kun kokeeseen käytettävissä oleva aika on kulunut loppuun, sähköinen järjestelmä tarkastaa vastauksesi. Läpimenon kannalta ratkaisevaa on oikeiden vastausten lukumäärä kokeen eri osissa. Jos osoitit riittävää osaamista ja läpäisit kokeen, voit hakea tarvitsemaasi korttia tai lupaa. Jos taas lopputuloksessa jäi vielä toivomisen varaa, ei hätää. Voit uusia teoriakokeen, kun olet kerrannut vaadittavat tiedot ja varannut itsellesi uuden ajan. Tsemppiä kokeeseen!